saa ottaa. Vittu tää kypärä on iso. Vitun idiootti, vittu on epätasainen tie. Kokeillaan tossa. Sammuta, vittu savuttaa ihan saatanasti. Alko savuttamaan ihan vitusti. Jostain kato. Kiinan peli. Kato, jostain iskee öljyt pihalle. Kato jostain tuolta. Se on ihan öljyssä. Tuossa vingi. Eikö takahäkki. Ettei heitä tosta vitu huohottimesta. Minkähän takia se noin paljon ruippas pihalle? En tiedä. Käy ihan vitu kuumana aina. No jaa. Mennähän tohon ylös. No mitä vittu, ei vielä, antaa tänne hetken jää. No mitä vittua, ei se nyt siitä leivoksa ajettu 200 metriä. Tää siis ei kala. Ai öljy! Mitä vittua sä etkä oot taas vetänyt? Miten sä oot saatana XT:lle öljyn syttymään? Ei, mitä vittua? Tää kusettaa taas vapaalla. Paskalaite, älkää astu. No niin, ala tulla nyt ja katsotaan tuolla. XT heitti öljyt pihalle. Joo.